Erittäin hyvää päivää kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan täällä Suomussalmen Vuokkijärvellä ja päivän teemana olisi ahvenen ja kuha jikkausta. Ja käytetään ihan perinteistä pohjajikkaustyyliä tänään. Ja alue on semmonen, että alue sisältää tämmösiä hyvinkin erikokoisia saaria, niin lähdetään kiertelemään niitä. Ja ihan ensimmäiseksi lähdetään kahtelemaan, tuossa on semmonen iso lahukka, niin lähdetään sitä kahtelemaan, että onko siellä kaloja ollenkaan. Ja tosiaan siinä on aikaisemmin saatu kuhaa ja ahventa, niin lähdetään sen pohjalta liikkeelle. Joo, tosiaan sitä lahukkaa siinä jonkin aikaa tosiaan kerettiin sitten perkatakin ja sieltä sitten ehkä pari kolme semmoista pikkusen parempaa ahventa sitten onnistuttiin lopulta jallittamaan, että siellä semmoisessa ihan hyvän koossakin näyttäjä oli, mutta pelkästään ahventärpit siitä sitten saatiin. Sen jälkeen päästä otettiin suunnaksi lähteä enemmän tosiaan niille saarille päin ja saareen kietelemään ja sitä ihan keretti jo ihan useampi saarikin siinä katella, niin lopulta sitten tultiin semmoseen ihan potentiaalisen näköiseen kohtaan. Seurattiin luottota Jonin kanssa siinä melko tarkasti ja huomattiin, että siinä alkoi semmoista meidän silmää ihan semmoista kuhaa näyttää pohjasta löytymään. Ja eipä siinä nakattiin siihen ankkuri vesille ja ruvettiin sitten heittelemään siihen kuhaa kohtaan, oletettuun kuhaa kohtaan. On varmasti kiloinen ainut. Mikähän tämä on? Kato. Tämä on tolokkokuha. Elähän mit. Pääsin meikin avaamaan kuhaa kauan. Semmonen pötkylä. Kastellaan vielä toinen hetkisi. Tärppää tuolla huruumilla. Oo, niitä on kyllä ollut. Katohan, nyt on paremmin. Mikähän tätä tuli? Kuhaahan se melko varmaan. Kuhaahan se on. Kuhaahan se on. Sieltähän se nousi. Minä en jotta vettä. Hei, mullakin on kiinni. Oli just sanottu, että Jonikö se vettää kaikki kalat vaan. Kato, sieltä se nousi. Siellä se Jonillekin näkyy kiinni. Tämä on jo vähän pienempää kaliberia. Tämä on ihan vielä mittakala, mutta ruokakalat meillä kyllä mukana on, niin pääsette tämä puhaa takaisin kasvun. Sinne lumpsahti. Tämä on alimittainen, niin käytettävän näätillä. Joo, eli siitä ensimmäisen saaren luota tosiaan niin alkoi nousta semmoista vajata 50 senttistä kuhaa ja semmoisia 300-200 ahvenia. Ja ajateltiin sitten kuitenkin, että lähdetään kahtelemaan semmoista isompaa kuhaa vielä. Ja mentiin sitten seuraavan saaren kuppeeseen ja siellä huomattiin luottamista sitten, että voisi olla jopa parempia ahvenia pohjassa. Ja
alettiin sitten siitä seuraavaksi kalastelemaan. Tässä on tämmönen saaren nokka, se on melko matala ja sitä lakka syventymme äkkijyrkästi, niin lähdette siitä vähän niinku kokeilemaan enimmäkseen nyt, että tässä joitakin kaloja on tullut, niin toivotan, että siellä vielä joku olisi jäljellä. Tässä on semmonen 5 metriä vettä, niin tänään näyttänyt, että kalat on suurin piirtein siinä 4-7 metrin välillä, niin nyt siellä kävi tässä heti joku jo. Nyt siellä on kalaa kiinni. En tiedä, onko ahve vai kuha. Äkkiseltä jos veikata, niin kuhalta tuntuva. Kato. Ei, on se. Pikku kuha. Tää on ihan vähemmän tämmönen alamittu. Ei kannata edes mittailla. No se pää irtosi siihen sopivasti. Ei ollut kyllä mikään kovin iso. Ei muuta kuin uutta heittoa. Siinä ihan hyvin noita kaloja tuntuu olevan. Melkein joka heitolla tosiaan näitä kaloja nyt tullut. Kuhha ja hyväkokoista ahventa. Tällä hetkellä käytössä semmonen se valakoneen jiki ja siinä on kymppirammanen tuo pää, niin toiminut tänään ainakin tosi hyvin. Ei ole tarvinnut oikeastaan vaihella ollenkaan tätä jikkiä. Nyt on kala. No ihmettelin, kun ei mene tuo jiki pohjaa ollenkaan, vaan se oli kala suussa. Ei mitään tärppiä tuntunut kyllä vaan. Kyllä siellä kalaa on. Kuhaa mitä ilmeisesti. Kuhaahan se. Kato. Lähän mit. Se on kiikun kaako, onko mitallinen. Onko tämä hyvin? Meillä näitä kallaa alkaa nyt niin hyvin olla, että päästä tähän takaisin niin nätisti kiinni tuossa. Semmonen. Ei muuta kuin otetaan kalaa kasvamaan. Noin. No niin, ruvetaan samaan kohtaan periaatteessa heittelemään, mitä Jonikin tuossa jo kalasti. Siinä sitä tuntuu. Tuntuu sitä kallaa kuitenkin löytyvän, niin ihan hyvältä kohdalta kuitenkin vaikuttaa. Ainakin mitä luottamista tosiaan näkyy, niin hyvän kokoisia ahvenneja tässä myöskin pitäisi olla. Että kunhan vaan kohille sattuisi ja jikikin on semmonen, että pitäisi kyllä tähän napsu. Mutta yllättäen hyvään kohtaan. Satuttiin kyllä. Kuitenkin useampi kala on tullut ylös tässä ihan yksittäisillä heittelyillä, niin voipi sanoa, että silloin ihan hyvä kohta. Ja ihan syöntikin vaikuttaa kyllä ihan mukavalle tällä hetkellä. Tosiaan tässä ihan perinteistä pohjajikkausta. 8-grammanen pää on ja aina se pari kellausta, pari kammi. Tuota kierrosta, jos niin sanoo, niin aina tulee tehtyä tässä. En sinänsä hirveä erikoisempi kikkailuta tässä ole tehnyt. Katsotaan, kun seurasi ihan tuohon venneen viereen. Ihan pikkunen hauki. Hypsätti sieltä ihan perästä kiinni. Sinänsähän tuo onkin aina, että kannattaisi kalastaa aina nimenomaan tuohon ihan venneen alle asti. Että joskus saattaa kalaa seuraa ihan siihen. Ja siitä vasta tärppävää kiinni, niin tulee aina joku muutama yksittäinen heilautus yleensä tuossa tehtyä tuossa lopuksikin vielä. Mä kestin sen vähän, että painuu pohjaan.
taas on ahne. Nyt jos on ahne, niin nyt on isompi. On kyllä varmaan kuhaa. Minä veikkaan, että kuhaa. Jos on ahne, niin on iso. Kyllä tää kuhaa on. Otetaan kuvaa ylös sen. Ihan kyllä syvällekin tuussi maassa. Otetaan näytille kalaa siitä. Ensimmäinen heitto tästä kohdasta. Ihan tämmönen, näyttäisi äkkiseltä, että ihan voisi olla semmonen 4-2 luokka, ihan mittakala. Otetaan tuosta jiki pois suusta ja otetaan mitta vielä, katsotaan onko ihan ruokakala. 40 paterolla 6 senttiä. Joo, tosiaan sitä rupes tulemaan semmoista ihan ok koosta ahventa siinä ja ihan hyvää määrästä kuhaa. Semmoista pikkusen päälle mitallista tosiaan oli se kalaa. Sen verran tosiaan yllätti ehkä tämä kohta sen kuhaan kanssa, että itse luottaimessahan me ei niitä kuhia nähty. Että pelkästään semmoisen hyvän ahvenkaareen sieltä paljastui se luottaimen mukka. Me tosiaan siinä sitten vielä päävyttiin, että lähdettä vielä vähän kahtelemaan ympärillä olevia saareja. Siellä ei oikeastaan kallaarunut hirveästi näkymään, niin loppujen lopuksi sitten päivyttiin siihen niin sanotusti tätä edellissä olevan paikkaan. Ja siinä huomattiin se pikkusen sivumassa ehkä siitä ensimmäisestä alueesta näyttöä. Ja ei muuta kuin ankkuripohja ja heittelyä sitten, niin lähdetään seuraavaksi katsomaan, että miten siinä kohdassa sitten kävi. Hyvän tuntunen kölli kyllä. Katoa. Hyvän kokoinen kuva. Katoa, Antti, että onko se menee venneessä. Joo. Sehän on komia kala. Semmonen. Kyllä se heti tunsi, että vähän parempi. Parempi, vaikka mikä hirmonen on vielä vaan. Ihan makia kuitenkin. Katsotaan kun tiukasti suu peilissä. Otetaan matkaa. Semmonen körmelä. Nyt on taas kiinni. Kohdalla tunnosti. Ei oo ihan niin vaaras kuin äsken, mutta
tuo kuha on melko varma. No niin. Ei se on paljon pienempi kyllä olla. Tämä me laitetaan kyllä takaisin. On niin nätisty suhteelle kiinni. No tähän suohaa kun me tuntuu. Reilu kiloinen tämä kuitenkin on. Että on nätisti suupelistä irti ja laitetaan kasvoon. Ei sitä jokkasta kannaa kuitenkin tähän matkaa. Jävi muille. Joo, tuossa päivän viimeisellä heittelypaikalla tosiaan niin oltiin toista kertaa tälle päivälle ja ensimmäisellä kerralla oltiin ilmeisesti vähän liian matalalla, että kalat oli tuossa 7,5 metrin paikkeilla ja siinä tosiaan ei tarvinnut pitkäkään heitellä, kun huomattiin, että ruokakalat alkaa olla kasassa. Ja siitä sitten lähdettiin pikkuhiljaa ajatumaan poispäin ja siinä sitten huomattiin, että kaloja olisi vielä kuitenkin pohjassa. Ja kokeiltiin ihan huvikseen vielä vertikaalityylillä jikkaamista, niin katsotaan, tarttuuko se siinä kalaa jikkiin. No niin, seuraava homma nimi on sille, että liitä tässä kaloja vähän luottamen avulla ja kokkella vertikaalityylillä joku kalaa sitä napata ylös. Niin. Katsotaan löytänkö ahvenia vai kuhneen, mutta kokkeillaan kuitenkin. Jikinä meillä toimii tämmönen shaker patchin jiki ja 15 rammanen pääste painona, niin lähdetään sillä kokkelemaan kala otti halukkuu. Nyt on hyvä kala. Nyt on hyvä kala. Katsotaan. Tää on hyvä kuva. Hyvä kuva. Katsotaan. Ei saakeli. Pääsi irti. Se oli semmonen kilon puolentoista kuva. Komia. Saakeli. Ei muuta kuin tiputaan uudestaan. Siellä näkyy vielä. Katsotaan. Kokeillaan uusinta yritystä. Ei mikään hirveän iso vaan kuha kuin kuha. Semmoinen. Komien kokoinen. Ihan ruokakala aineksen sinä olet. Meillä on kyllä ruokakalat mukana jo. Meillä on kyllä pannu täynnä. Laitetaan takaisin kasvamaan. Isompana toivottavasti takaisin tätä kaveria. Nuu. Katsotaan vielä, siinä oli lisää vielä. Katsotaan mitä kaikkea sitä löytyy. Nyt Ussan peli tuossa maassa löytyisi. Jees, katsotaan tähän niin sanotusti vähän loppupalloihin, että minkälaisilla jikivälineillä sitä ollaan näitä kaloja tänään saatu. Ehkä voi sanoa, että jopa toimivi peli on tänään ollut Jonilla tämä 10 ramman nupilla oleva tuommoinen ihan valaakone jiki ja on kyllä tosi hyvin tänne Jonilla tuo jiki toiminut. Sitten mitä mulla on ollut käytössä, niin ehkä kaikkein eniten on käyttänyt tätä Orcasadin tämmöistä
oranssia väritystä. Tässä on tämä 10-rämmanen pää ollut. Ja sitten tuossa lopuksi oikeastaan tuli kokeiltu, millä Jonikin sai esimerkiksi muun muassa tuossa lopuksi tuon vertikaalikuhaan niin, ja monta muutakin tärppeä, niin tuo Shaker Bitesin tämmönen Biggi 3,5-tuumainen jiki, niin tämä osoittaa itse ihan yllättävänkin hyväksi tuossa loppupuolella. Varsin hyvännäköinen uinti oli tuolla jikillä. Ja itessään ihan kiinnostustani tuli tuossa päivitettyä vähän tuota jikikalustoa, eli tuota varsin edullisella hinnalla sai hommattua tämmöset Aapo Ahven Vapaa. Tässä on 6,8 jalkkaa Kalastajan kanava ja Scandinavian Tackle Vapaa. Itessä tässä Ahven Vapaasten erittäin tunnokas ja sopivan lyhyt ja sitten voisi sanoa, että aika hyvin tasapainotettu vapaa, että varsin hyvä tasapaino tässä vapaassa, kun suhteuttaa tarpeeksi pienen kellaa. Itellä on tonninen kela tässä paikalla. No sitten vielä lyhyesti tästä toisesta kuhavapaasta. On tuota tämmönen kössi kuhavapaa. Tämä on 7,2 jalkkaa pitkä. Itessään tämä oli minun mielestä varsin hyvä käytös, että varsin tunnukas vapaa ja tosiaan koko vavaan mitasta sitä voimaa saapi tässä hyödynnettyä. Elikkä varsinkin tätä kuhavappaa, niin suosittelen, jos palavalla haluaa vavaa hommata, niin erinomainen valinta siihen. Joo, tämänkertainen jikivideo alkaa olla paketissa ja kiitos kun katsoit videoin ja jos haluat näitä jikivideoita vielä lisää tulevaisuudessa, niin panhan peukkoa ylöspäin ja eikä siinä tällä kertaa tämän kummempaa, niin palataan asiaan ensi videon parissa. Se on moro!